Tervetuloa taas uuden jakson pariin. Tällä kertaa meillä on Bitcoin-alias. Eli mä oon miettinyt semmoisia sanoja, mitä mä oon ajan saatossa itse pohtinut, mitä ihmettä tämä tarkoittaa, ja avataan niitä vähän läpi. Eli tämän jakson kuunneltuas sä tiedät, että missä tuolla skeneessä puhutaan ja mitä ihmettä nämä sanat tarkoittaa. Niko on mulla apuna tässä, eli jos mulla menee nyt joku aivan ohi tai en saa sitä selitettyä järkevästi, niin Niko hyppää sitten apuun ja kertoo, että mistä hommassa on kyse. Eiköhän lähdetä ensimmäisen sanan pariin. Fiat. Fiat ei tarkoita nyt autoa tällä kertaa, vaan puhutaan fiat-rahasta. Ja fiatin käsite oli arvoltaan merkityksetön vaihdannan väline. Ajatellaan vaikka, että saat lompakosta setelin, niin se seteli on paperia. Niin itsessään sillä paperilla ei ole mitään arvoa, mutta sitten kun valtio päättää, että hei, nyt tällä setelirahalla on arvo ja se käy vaihdannan välineenä, niin siitä tulee rahaa. HODL. HODL. Ja tämä on saanut alkunsa vuonna 2013. Bitcoin-foorumilla on käyty tämmöistä keskustelua, että I am HODLing. Ja kaikki lähti liikkeelle siis ihan kirjoitusvirheestä. Ja tämä on sitten lähtenyt elämään tuolla piireissä sillä, että oli Bitcoin-pörssissä myötä- tai vastoinkäymisiä, niin pidän omista bitcoineistani kiinni, eli hodlaan niitä. Yksi sana, mihinkä ei ehkä ihan niin usein enää törmää, mutta aika ajoin, on Lambo. Tällä viitataan siis automerkki Lamborghiniin. Täällä taustalla on, että muun muassa eräät kryptopörssit on käyttänyt Lamborghiniä tämmöisenä mainontakikkana, että rahat sisään ja isot voitot sisään ja voit mennä ostamaan Lamborghini saman tien. Lamborghini oli myös ensimmäinen luksusautomerkki, mikä hyväksyi Bitcoinin maksuvälineenä. Nopealla googletuksella nettiautosta löytyi halvin Lamborghini, oli ajamattomana 410 000 ja sitten löytyi niinkin kallis kuin 730 000 euroa. Niin siinä on pientä tavoitetta kerrakseen, jos Lamboa haluaa omaan pihaan ajaa. Node. Suomennettuna solmu. Ja sitä voisi ehkä nopeiten kuvata, että mikä solmu on, niin solmu on tietokone. Ja näistä solmuista sitten koostuu Bitcoin-verkko. Eli voi olla ympäri maailmaa eri tietokoneita, mitkä ajaa tätä lohkoketjua ja varmentaa näitä uusia tapahtumia. Pow! Eli proof of work, suomennettuna työn todiste. Jotta louhija voi saada palkkioksi Bitcoinia, hänen täytyy ratkaista semmoinen tietynlainen matemaattinen ongelma. Ja siihen ongelmanratkaisuun kuluu aikaa ja energiaa, eli resursseja. Sitten kun tämä oikea ratkaisu löytyy, niin solmu ilmoittaa periaatteessa muille solmulle, että hei, mä keksin tämän ratkaisun. Ja se matemaattinen ongelma on suunniteltu sillä lailla, että kun muut solmut saa sen tiedon siitä ratkaisusta, niin se on hyvin nopea varmentaa, että jes, oikein meni, palkkio on sun. Silloin tämä ratkaisija saa sen lohkopalkkion, eli bitcoinia ja sitten siihen tämmöisiä siirtopalkkioita. Ja sen jälkeen, kun se lohko on periaatteessa ratkaistu, niin sen päälle ruvetaan rakentamaan seuraavaa lohkoa. Ja tästä itse asiassa syntyy tämä lohkoketju-nimitys. Ja tosiaan se POW, eli proof of work, työn todiste, niin se on sinne niin kuin Bitcoinin sisään rakennettu. Eli just tämä, että joku solmu se ratkaisee ja kaikki muut solmut voi nopeasti todentaa sen, että näin se on. Ja nyt kun tähän joudutaan käyttämään sitä aikaa ja resurssia, niin se myös pienentää riskiä tämmöiseen niin kuin se on niin kuin periaatteessa turvatoimi sille, että siihen lohkoon ei sisällytetä vääränlaista tietoa tai epärehellisiä bitcoin-siirtoja ei laiteta sinne lohkoon. Koska totta kai, jos siellä on joku epärehellinen siirto ja sitten solmu ilmoittaa, että hei, keksin ratkaisun, mutta sitten muut solmut näkee, että tässä on jotain häikkää, niin ne hylkää sen lohkon ja siihen on sitten kulunut turhaa aikaa ja turhia resursseja. Lohko. Ajatellaan, että sinä lähetät minulle nyt bitcoinia. Niin tämä tieto siitä siirrosta siirtyy tämmöiseen lohkoon. Ja sitä sen hetkistä lohkoa nämä solmut tutkii ja yrittää sitä matemaattista ratkaisua tehdä. Ja siinä vaiheessa, kun se lohkon ratkaisu löytyy, niin sitten jos kaikki toteaa, että kyllä, oikein meni, niin siihen päälle ruvetaan rakentamaan toista lohkoa. Ja silloin se meidän välinen siirto jää tänne tietoon ja se siirto myös sitten virallisesti tapahtuu. Lohkoketju. Eli oli näitä lohkoja,
jotka menee toistensa päälle ja niistä syntyy lohkoketju. Hyvin yksinkertaista. Mutta lohkoketjua voisi ajatella myös tämmöisenä niin kuin todella suurena tilikirjana, minnekä kirjataan, että Paavo laittoi Antille näin paljon ja sitten Antti maksoi tällaisen kahvin ja niin edelleen. Eli jokainen siirto on sinne tilikirjaan kirjattu. Yksi sana, mihin voi myös törmätä, on tämmöinen kuin Genesis Block. Se tarkoittaa sitä ihan ihka ensimmäistä lohkoa, mikä on aikanaan lähtenyt liikkeelle, ja siitä on sitten tilikirja tänne saakka naksuttanut tasaisesti noin 10 minuuttia. Hard fork ja soft fork. Näitä voisi ehkä suomentaa kaikkein järkeviten ohjelmistopäivityksenä, koska Bitcoinissa on kuitenkin kyse siitä, että se on koodia. Ja aika ajoin sieltä koodista löydetään joku, mitä sieltä nyt koodista voisi löytää, joku ongelma. Hardforkista on ajatella näin, että sulla on se alkuperäinen koodi, johon tehdään päivitys. Ja se päivitys on niin erilainen, että siitä lähtee kokonaan uusi ketju liikkeelle. Että jos jostain päivityksestä nämä solmut ei pääse yhteisymmärrykseen. Eli tällä voidaan tehdä niin, että se ohjelmistopäivitys tehdään, ja he, jotka on tätä mieltä, lähtee tänne suuntaan, ja he, jotka on toista mieltä, lähtee tänne suuntaan. Eli tulee niin sanotusti tämmöinen risteys. Eli sun on valittava, että lähdetkö sitten toisen joukon mukaan vai toisen joukon mukaan. Ja näitähän on tässä Bitcoinin ajan saatossa nähty. Eli esimerkiksi Bitcoin Cash on yksi tämmöinen ohjelmistopäivitys, mikä on sitten lähtenyt omaan suuntaan tästä Bitcoin-koresta. Ja koska tämä tienristeys on niin selkeä, niin esimerkiksi Bitcoin Cash on nyt ihan oma kryptovaluuttansa kuin Bitcoin. Eli niissä on tietynlaisia teknisiä eroja, eli ne ei ole keskenään sopivia. Helpoiten mä ymmärtäisin tämän soft forkin taas sillä lailla, että taas tehdään ohjelmistopäivitys, mutta nyt se ei ole niin suuri, että se ei niin kuin jaa porukkaa kahtia. Aivan. Ja se syy, miksi softforkia ei pidetä yleisesti ottaen niin isona juttuna, on juurikin se, että ne on taaksepäin yhteen sopivia. Eli esimerkki tästä viimeisin on Segwit-osoitepäivitys, ja tämän voi huomata, jos olette lähettänyt Bitcoinia esimerkiksi ykkösellä alkavaan osoitteeseen, joka on niin sanottu legacy-osoite, eli vanha versio, ja sitten on kolmasella alkavia, ja sitten on tämä Native Segwit, joka on BC1:llä alkava. Ja se tarkoittaa vain sitä, että sun ei pakko ottaa käyttöön sitä päivitystä, mutta yhä useimmat tahot ottaa sen käyttöön, koska siinä on joitakin etuja. Esimerkiksi tässä Segwitin tapauksessa se on skaalausratkaisu ja oikeastaan tämmöinen lohkotiivistysratkaisu. Eli silloin transaktioita mahtuu lohkoon enemmän, voidaan velottaa pienemmät transaktiomaksut ja hiukan nopeammin toimii ja myöskin turvallisuushyötyjä. Stock to flow ratio, eli varantovirtaussuhde. Tämä suhde kertoo sen, että kuinka paljon vuodessa tuotetaan jotain suhteessa siihen, paljonko sitä maan päällä jo on. Esimerkiksi kuinka paljon meillä on kultaa varannoissa tällä hetkellä ja kuinka paljon sitä kultaa louhitaan lisää. Niin siihen voi laskea tämmöinen stock to flow -suhde. Ja tuossa on tosiaan sillä lailla, että mitä suurempi tuo varantovirtaussuhde on, niin sitä vähemmän sitä uutta tuotetta valuu markkinoille. Vuonna 2019 kullan varantovirtaussuhde olisi 59,9. Sitten jos taas mietitään Bitcoinia, me tiedetään, että Bitcoinia tulee olemaan 21 miljoonaa kappaletta. Ja tällä hetkellä päälle 18 miljoonaa niistä on jo louhittu. Niin tällä hetkellä Bitcoinin varantovirtaussuhde on noin 52,2, eli se on aika lähellä jo kultaa. Mutta sitten vuonna 2024 odotellaan, että siinä vaiheessa tapahtuu tämä uusi puoliintuminen, mä selitän sen kohta, niin siinä vaiheessa kun se puoliintuminen tulee, niin silloin odotettava varantovirtaussuhde oli noin 113. Eli silloin Bitcoinista tulee kultaakin niukempaa. Halving, eli puoliintuminen. Ja semmoinenhan tapahtui just tässä toukokuussa 2020. Aina 210 000 lohkon välein tapahtuu tämä puoliintuminen. Eli silloin tämä lohkopalkkio puolittuu puoleen edellisestä. Tällä hetkellä lohkopalkkio on 6,25 bitcoinia. Ja odotettavissa on, että seuraava
puoliintuminen tapahtuu vuonna 2024. Eli silloin tuo lohkopalkkio on 3,125 bitcoinia. Sitten voi olla monelle tuttu tämmöinen kuin KYC, eli kykki. Know your customer. Tämmöiseen voit törmätä pankissa, kun avaat uutta tiliä tai kun vaikka hankit itsellesi uutta luottokorttia. Niin ne on just niitä kysymyksiä, että ootko Sauli Niinistön paras kaveri ja ootko ollut ministeritehtävissä ja mistä saat rahasi, mitä aiot sijoittaa. On rahanpesulaissa säädetty tämmöinen rahanpesun ja terrorismin estämistoimenpide. Eli halutaan tarkemmin tietää, että mistä ihmiset rahansa saa ja millä lailla he niitä käyttää. Yksi semmoinen sana, mihinkä törmää aina silloin, kun pörssikurssit lähtee hurjaan nousuun, on tämmöinen kuin to the moon, eli kuuhun. Ajatuksena on se, että odotetaan, että joku tietty kryptovaluutta tai vaikka bitcoin, niin sen kurssi lähtee hurjaan nousuun. Niin sitten tuolla porukka fiilistelee, että nyt lähti raketoimaan, nähdään kuussa. Odotetaan siis, että hinnat nousee hurjasti. No niin. Siinä oli nyt joitain sanoja selitettynä, mitä mä oon joskus itse henkilökohtaisesti miettinyt, että mitä ne tarkoittaa. Toivottavasti näistä oli sulle hyötyä. Kommentoi tohon alle, jos sulla tulee mieleen joku sana tai käsite, mitä sä et oo itse ymmärtänyt, niin otetaan siitä selvää. Muista myös, että kaikkien kommentoijien kesken arvotaan Consensus Networkin kirja. Eli kannattaa todellakin kommentoida alle ja arvotaan taas sitten ensi videon alussa voittaja. Jos sä haluat taas itsellesi tilata kirjan Consensus Networkin kautta, käytä ihmeessä koodia rahaton nainen, sillä saat -10% tilauksesta. Jos sulla on jotain kysyttävää, niin laita ihmeessä mulle kommenttia Instagramissa rahatonnainen.com. Tai sit jos sulla on Nikolla joku kysymys, niin hänet löytää Twitteristä omnifin tupla-n lopussa. Ei muuta kuin ensi kertaa. Moikka! Tervetuloa taas uuden... Move!